Rio jatkaa Järviselle. Paananen tulee hieman varovattomasti tilanteeseen ja sisäänpäin kiertävänä hän näyttäisi Aaralla jalasta tämä pallo lähtevän. Näin myöskin tapahtuu. Hyvän näköinen pallo taka-alueelle tulee. Aivan maaliviivalla pyörii pallo. Ei kuitenkaan sisässä saakka. Erinomainen tilaisuus siinä heti alussa. Tässä nähdään vielä tuo tilanne. Ei, kyllä se on Benjamin Chelman, joka viimeisenä siellä tuli ja suoraan käytännössä avaus kokoonpanoja. Eipä ole kyllä sitten sen jälkeen tarvinnut paikkaa luovutella pois. Riketing. Oikea laitaan. Arciero. Haro. Erittäin hyvä pallo nyt sitten. Arcierota Jyryä kohti. Boksin sisällä ollaan, mitä keksii Jyry taka-alueelle. Palloa! Viime hetkellä siellä Taneli Hämäläinen vasemman jalan kanssa välissä. Hieman ehkä vähemmille palloille ja hyökkäys pelaamiselle. Oikea laita ehkä ripauksen paremmin Interillä toistaiseksi toiminut. Ei vielä Hämäläinen vapaan potkua tuosta tilanteesta. Chelman pääsee tuohon tilanteeseen ensimmäisenä ja siitä lopulta viheletään. Näyttääkö Hämäläinen siellä sitten jopa rangaistuspotkua vai onko se vapaa potku aivan siinä boksin nurkalla. Tuo tilanne joka tapauksessa tapahtuu tässä vielä kerran. Uudemman kerran Popovic. Pallo täplälle, Benjamin Chelman pallo taakse. Chelman vastaan Gradel. Varma sijoitus oikealle puolelle ja näin johtaa Vierasjoukko FC Inter tätä ottelua 1-0. Benjamin Chelman maalin tekijänä. Popovicin rike Ojala Nurin pallo täplälle ja Vieraat maalin edelle. Varma sijoitus, Gränille avistaa. Tilat ovat vähissä. Uudemman kerran palloa tuonne alakertaan. Ruksi. Matias Ojala. Benjamin Chelman tällä kertaa tuolla vasemmalla laidalla lähtee hakemaan oikea jalkaa vapaaksi. Saakin vielä laukauksen aikaan. Kups puolustuksen kautta. Antvi tällä kertaa Väyrynen hakemassa palloa alempaa. Heikko on kuitenkin Väyrysen syöttö. Pallo hieman onnekkaastikin takaisin keltapaitojen haltuun. Nyt olisi sitten Järvinen läpi. Lippu pysyy alhaalla vasemmin jalan laukaus. Hyvän näköisenä lähtee. Erittäin hyvin tulee myöskin Riikonen tuohon kakkospalloon. Vasemmalla laidalla tässä vielä tuo Järvisen paikka uudemman kerran. Loppuun sitten hyvä tuommoinen reaktio torjulta. Santeri Haarala. Ricardo jälleen erittäin hyvä. Kääntö tänne vasempaan laitaan. Todella paljon on Karjolla tilaa. Vasemman jalan matala siirto keskustaan. Erinomainen on kyllä tuo. Erinomainen on tuo Riikosen torjunta. Kesyksi jää kyllä tuo myöskin tuo Järvisen viimeistely tässä näin vasemmalla jalalla. Näistä vaan. Klassinen sanota, näistä vaan pitäisi kyllä palloverkkoon lyödä. Luvattoman lepsuksi jää kyllä tuo viimeistelyyritys. Tuollainen vähän tuollainen koiran oksennus on tuo vasemman jalan sijoitus. Mitään pois ottamatta tietysti Riikoselta erittäin hyvä vasemman jalan torjunta. Nyt mennään sitten toiseen suuntaan. Chelman nokikkaan Gradelin kanssa hyvä. Loistava jalka torjunta nyt sitten puolestaan itävaltalaismaalivahdilta. Hyvin tulee Riikonen maalistaan vastaan. Vastaaja vangitsee pallon näppeihinsä. Bispo tekee hyvää työtä siinä prässipelaamisen osalta. Kitting, karmea kosketus Haaralaa. Nyt rikotaan sitten Haaralaa ja tämän pelin toinen pilkku on tosi asia. Heikko kosketus nyt. Ollaan tilas puolustajalta ja tämä ottelu toinen varoitus myöskin. On tosi asia. Rick Kitting varoitettu pelaaja. Chelman ensin pilkulta nollaan yhteen, mitä tekee sitten Väyrynen. Pieni askel harhautus vielä tuossa juuri ennen pilkkua ja näin on tämän pelin 1-1. Vuorenvarma on myöskin tuo Väyrysen sijoitus. Ja tämä kamppailu on tasan lukemissa. Jos oli tuo Chelmanin pilkku varma, niin kyllä se on myöskin sitten tämä Väyrysen oikean jalan sijoitus. Jussi Niska. Pääsee hyvin siitä ensimmäisen pelaajan ohi. Popovic tulee kaveriksi. Niska löytää erinomaisella syötöllä Chelmania. Onko sitten seuraava pilkku? Kyllä on. Chelmania rikotaan tällä kertaa sitten tuolla boksin sisällä aikaisemmassa tilanteessa. Aikaisempi pilkku tuli tuon Matias Ojalaan kohdistuneen rikkeen myötä. Tässä nähdään vielä tuo tilanne uudemman kerran. Tuleeko tästä kolmannesta pilkusta myöskin sitten kolmas maali? Chelman vuoden varmaan on jälleen myöskin tämä pilkku. Inter johtaa tätä ottelua
1-2 ja samalla soi myös Oskari Hämäläisen pilli. Olipahan erikoinen avausjakso, 3 pilkkua. Ei ihan joka päivä satu tätäkään. Tasaisissa merkeissä mennään. Tiukkaa tasaista keskialueen pelaamista. Molemmilla muutama paikka ja sitten nämä pilkut sitten vielä siinä lisänä. Kups vapaa potku siitä lopputuloksena. Kario Antvin kanssa pyrkii seinäpeliä pelaamaan. Pallo pysyy rajojen sisällä, vaikka siellä Inter-puolustus käsiä levittelee. Haranoki Kain. Saako tehtyä maalin? Ei saa, vaan laukkoo sivuverkkoon. Erinomainen paikka nyt sitten kotijoukkueella. Siinä hieman lopettaa Inter pelaamisen kesken jopa ehkä tuossa tilanteessa. Matias Ojala. Jelmania haetaan. Kahden maalin mies Benjamin Jelman on näissä tilanteissa äärimmäisen vaarallinen ja tekee myöskin sitten juuri sitä, mistä hänelle maksetaan. Äärimmäisen hyvä suoritus, Benjamin Jelman hattu täyteen. Ja nyt ei sitten tarvitse täplälle saakka mennä. Hyvä haasto. Liikaa saa Jelman tilaa. Kovaa kaksinkamppailua, ei kuitenkaan rikkeitä siinä vääntötilanteessa Kräinelle. Nyt tulee sitten melko lailla vaarallisen näköinen avaus, mutta käsivirhe siellä kuitenkin. Tätä Interpressiä vesittämässä. Tässä vielä Urmakenan tuo tilanne. Samaan aikaan sitten ollaan tekemässä jo 4. maalia kuvien ulkopuolella, kun tuo Kups avaaminen on surkea tasoista tällä hetkellä. Jälleen kerran siellä omassa päässä meinataan sössiä. Erikoisia tilanteita tähän lauantain päivään on kyllä ainakin mahtunut. On Valakari ulos ajoa ja 3 pilkkua sun muuta. Koko rahan edestä erikoisia tilanteita. Tammisen oikea jalan laukaus. Kovasti siinä vieressä näytetään, että olisi voinut syöttääkin. Siinä on nimittäin 3. Lopulta sieltä Kupsheitto tulee. Interpenkin reaktiosta huolimatta. Näin viheltää Oskari Hämäläinen tämän ottelun päättyneeksi. Inter jatkaa välieriin. Se voittaa Kuopion palloseuran hyvän esityksen jälkeen varsin erikoisessa ottelussa. Numero 1-3, Benjamin Jelman, tämän otteluhahmo.